Moikka! Eli nyt tästä tätä asuntopostausta luvassa ja meillä on siis tällainen 25-neliöinen yksiö. Tästä on vajaa kilsa Jyväskylän keskustaan ja tää on niin kuin lähestulkoon ihan kokonaan rempattu tossa viime keväänä, että on tosi hyvässä kunnossa ja tää on lähes tämmönen unelmakämppä ainakin mulle. Tilaa tietysti nyt voisi olla enemmän, että tuossa vuoden alussa varmaan aletaan etsiä vähän uutta kämppää, että saisi jotain kaksioa tai makuuhuone olisi aika jees. Eli aloitetaan tästä eteisestä. Eli tää on tämmönen ihan perus, aika pien, mutta tosta löytyy noin isot tällaiset peilikaappi, liuku, ovi, kaapit. Ja siitä löytyy laukkuja ja kaikkea. Lautapelistä lähtien. Siinä on mun kenkiä ja kirppiskamoja. Ja toiselta puolelta sitten löytyy kaikkea mahdollista. Tossa on meidän molempien takit ja noi huivit ja pipot ja S:n kengät on siellä. Sitten tossa on toi ulko-ovi tai käytävä, mikä lie. Sitten tästä löytyy vessa. Tossa voin vähän näyttää S:n piirtämiä tällaisia piirustuksia. Sitten täällä on vessa. Sieltä löytyy naulakkoa, taulua. Mä yritän saada tää mahtua tähän kuvaan, vaikka nyt pienvessä onkin. Sitten on siinä tollanen suihkukaappi. Semmonen hyvä ja toimiva sekin. Sitten tää itse asunto. Tossa on toiset tällaiset liukuovikaapit. Näissä on tällaiset peiket ovet. Tää on tosi kiva toisaalta, ettei kaikki ole ihan peiliä. Sieltä löytyy vuodevaatetta, lehtiä, alusvaatteet, kaikkea tällaista. Sitten tää meidän vaatekaappi. Tätä tilaa todellakin on ihan todella liian vähän kahdelle ihmiselle. Tuolta löytyy kesäkengät ihan ylhäältä. Sitten on meidän vaatteita vähän sekaisinkin itse asiassa. Ja lisää kirppiskamaa alhaalla. Eli sitten tässä on toi meidän sänky. Toi on siis 120 senttinen, kun ei tähän oikein isompikin mahu. Sitten on tuolla tämmönen kangas seinällä. Sitten löytyy seinähyllyä, jossa on mun kaikki korkkarit. Siksi noita kenkiä oli tuolla aika vähän. Ja sitten on taulua ja tommonen lipasta vähän säilytystilaa. Ja tommonen patterikin sieltä löytyy. Tosiaan tää meidän kämppä on tosi kylmä talvella, niin se on vähän pakko olla. Sitten on telkkari ja mun kädettäriin. Sohvapöytää, sohvaa. Sitten on toi uusi tollanen valaisin, minkä S nyt laittoi sit tohon. Toi on tosi kiva Ikeasta tosiaan. Ja siihen sopiva tollanen, mikä toi on, lattiavalaisin. Vähän lisää valaistusta tolleen talveen, kyllä ihan tarpeen. Ja mitäs mä meinasin? Niin siis toi jääkaappi on tuolla täysin eri suunnalla kuin meidän keittokomero. Se on vähän erikoinen ratkaisu, mutta se on laitettu sellaiseen kylmäkomeroon niin kuin entisajan. Mutta siihen nyt on tottunut ja silleen, että se nyt ei mua kauheasti kyllä vaivaa, mutta siinä on tommonen iso ikkuna. Ihan kivasti valoa täällä kyllä riittää. Tolleen kun tulee luonnonvaloja. Sitten tossa on tällainen ruokailualue. Tila. Joku. Ja sit mennään tästä tänne meidän keittokameraan. Tää on tosiaan tosi pieni, mutta meillä nyt on riittänyt ainakin tähän missä ihan hyvin. Siitä on liettä ja sitten tiskiallasta ja mun tekemä toi sisustustarra. Sitten on mikro ja
pienimuotoinen baarikaappi tuossa ikkunalaudalla, tosi kätevää. Siinä. Ja tuolta löytyy pyykkikoria, vähän juotavaa. Ja tossa nyt on vielä tällainen hylly, jossa on vähän astioita, lasia ja tällaista. Niittikalenteri. Eli siinäpä se oikeastaan. Eipä mulla sitten oikeastaan muuta. Toivotaan, että tää nyt näkyy kaikilla sitten hyvin, että jumita ihan sairasti. Mutta kiva illan jatkoa kaikille.